Tässä on amerikkalainen tämmönen resepti kuin pannukakku lettu tai mikä tää on. Tai se on paistettu siinä. Minkä näköinen se toinen puoli. Toinen puoli. Onko se raaka? Raaka, että onko se raaka? Mut siinä on tämmöstä taikinaa sitten lettutaikina. Tai pannukakku, siis amerikkalainen pannukakku, mutta vehnäjauhoa se on. Tossa on vehnäjauhoa ja mitäs siinä on, sokeria, sit siinä oli kananmunia, vähän öljyä, vähän maitoa ja sit tossa oli noita jauhon loppusia, vehnäjauhoa. Juu. Nyt katsotaan sitten amerikkalaisia pannukakkuja. Lettupannu, siis öljy. Paistuu öljyssä. Öljyssä paistuu vehnäjauho. Vehnäjauho ja siellä oli meidän taikina ja se on tuo paistinpannu, lettupannu.